Terve, tällä kertaa Turusta. Yhden aikakauden loppu. Olen tällä hetkellä Tompan entisessä tatuointiliikkeessä. Tattoo Studio Nobody Turun Puutorilla. Toiminut näissä tiloissa vuodesta 1993. Muun muassa alaikäinen minä kävi täältä aikanaan hakemassa ensimmäisiä tatuointeja. Ja Tomppa toki sitten neuvokin tässä ammatissa mua eteenpäin vuosien varrella, vaan tyhjä on tämä liiketila, koska hän joutuu ison leikkausoperaation takia pois töistä useiksi kuukausiksi. Ei maksa vaivaa pitää liiketilaa tyhjillään ja vaan maksaa vuokraa. Mutta tähän tilaan liittyy ihan jokunen muisto tupakan savussa kirveltävän neulan alla teeskennellen, ettei pelota eikä jännitä laisinkaan. No tyhjä liiketila on aivan turha kummastella tän enempää. No me kiusaan Tomppaa, näette samalla kenestä on kysymys. Eli löytyy täältä ja ilmeisen hyvän tuulisena. Ethän vaan lopeta kuitenkaan tatuointia. Ennen. Mennään, laitetaan uusi tekonivel olkapäähän ja jatketaan entistä rajummin. Kyllä, ja somestahan sut tavoittaa millä nimellä? Tattoo Studio Nobody. Yes. Ja kauanko sä oot tatuoinut? Kauanko tatuoinut? Liike on ollut vuodesta 1997, eli 2 vuotta ammatikseen ja sitä ennen varmaan joku 7 vuotta kotoa. Kyllä jonkun verran tullut piirreltyä. 97, ootko varma, ettei 93? 93? Joo. 93, niin. Joo, kukapa niitä. 97. Okay. Sehän oli ihan hiljattain. Niin just, viime viikolla. Ja mähän olin siis vapiseva alaikäinen nössykkä, kun kävin hakemaan sulta ekoja kuvia aikoinaan. Ja silloin selvisi lupalapulla. Niin. Enää ei. Enää ei. Niin. Vanha mukana. Ei mitään. Hei, kiitoksia kaikista näistä vuosista Tattoo Studio Nobody Turusta. Palanen suomalaisen tatuoinnin historiaa katoaa väliaikaisesti. Ottakaa Tomppa seurantaan. Kiitos.